Moro kaikkee! Joo. Nyt pelataan vähän Brawl Starsia ja sit ehkä vähän Pilkki Prota. Joo. Tai no en mä kyllä Pilkki Prot jaksa pelaa, mut pelaan nyt tätä. 15 minuutin pelaa. Tai no kyllä mä voisin. Ja joo, mä pelaan myös Pilkki Prota. Joo, 15 minuuttia. Sit mennään. Ärsyttää, kun oli semmonen 21 minuutin video. Käytin siihen varmaan melkein 2 tuntia aikaa. En mä sit pystynyt lataa sitä edes. Eikä mitään. Kyllä vituttaa. Joo. Välit tsekkaa ne servut. No, meni jo. Mitä pelaa? No, oliks täällä pelkästään näitä? Ääti. Häh? Oliks vielä pelkästään noita? No melkein. Aika paskat servut sitä. Mä oon vittu nähnyt, että Indra ehkä 1 000 000 kertaa saatana. Täällä mulla on ja. Mä olisin niitä vaan miksi. Ei vittu. Ei! Tää ei vittu toimi! Sori nyt vähän. Vähän kun mä huusin. Joo. Sori oikeesti. Oli vahinko. Vähän vahingossa huusin. Kalli, teekö se on 6 käyttäjä vai? Joo. Okei. Roger that. Nyt pitää olla R2 painottaa. Vittu, mulla onkaan R2 painottaa. Pitäis kun painaa R1 hätä. Tää pitää runkkaus. Sen runkotaan. Vittu muuta kun tästä tää alku, niin sitten sieltä tulee se vittu muu. Mä en jaksa sitä olla siinä. Morjesta kaikille, yeah. Mä en tiedä miten mä sen jäppään, mut ei vittu, tuolla on joku munapää. Sori. Anteeksi kiroilu. Pelottaa ihan helveti. Joo. Voi dik. No joo, ei kunhan. Leipä tänne. Vittu kun toi hittaa ja saatanasti. Mä oon niinku kusessa. Ei! Melkein tuli voitto kotiin. Ei se hätää. Pelataan vähän Brawl Starsia. Kaveri pelata sitä toista peliä, en tiedä mitään. Joo. Tän matsin jälkeen mä pelaan sitä Pilkki Prota. Joo. Roger that. Ei, mun catsetti ei legit toimi. Mun kimpussa oli koko servi. Miks mun kimppuun tarvitsee aina tulla koko vito servo säättänään? Damn, äijä aika pro. Saattaa pian tulla sit pieni huuto, että älä säikähdä. Tule!
haittaa oikeesti? Vittu! Painu helvettiin. Tosta noin tummaset. Ja jää. Paskat jää. Easy. Easy win. Aha. Yes. Mä hyökkään joku kimppu täältä puskasta. Vittu mulkko! Saatana! Vittu kerran ammut vaan. Ei vittu, toi on neekeri! Ei tommost, siis lääkäri se on. Tänne! Ei tommost voi olla! Oi Neessi! Se kivaa. Mä tiedän mitä sä oot. Tuu tänne, mä vedän ennenkin. Tuu tänne. Näytä missä pystyy. Joo niin. Saatana! Nyt tää Siis ai helvetti. Oi vittu! Ailen! Mä oon niin megaanen. Ei mun kannattanut urppia. Legit on aika megaanen. Mä tein joku 3 tonnia vittu lämää, ei mun lurpita. Sinä pikku paskaho. Third party! Tuu tänne! Kiitos third part. No ei sitten vitun näin. Lääkäri. Voi lääkäri! Oi vittu. Ja voitto tulee. Ei mitään! Vittua! Saatana! Ei jumalauta, mun piti pelaa vittu tää peli. No niin nyt. Ui juma, nyt tulee kaikkea paskaa. Tommonenkin tuolta noin naps. Tommonen. Ei vittu, mä en ihan saanut sitä. Totta, mut täältä näin nyt. Tommonen. Anna mulle noin, kiitos. Sitten. Heippa!